Terve kaikille. Mä ajattelin tässä, lupasin tossa jo mun mielestä keväällä, että mä tekisin jossain vaiheessa semmosia ihan järkeviä, tai no kaikkihan mielestäni on järkevää, mutta siis semmosia vähän niin kuin hyödyllisempiä videoita, ja mä ajattelin tässä aloittaa kertomaan koiran asioista sillä tavalla, mitä mä niin kuin ammatillisesti sitä näen, ja yritän kääntää ne mahdollisimman helpoksi. Mä ajattelin lähteä liikenteeseen siitä, että tänään käytäis läpi ihan läpi koiran rakennetta ihan semmosena pikavilasuna. Ja sit siitä sitten jossain muissa videoissa mennään vähän vaikka hierontaa niihin asioihin, mutta tosin koiran rakenteesta liittyen. Monelle tää koiran rakenne voi olla ihan tuttu asia, siinä ei ole mitään ihmeellistä, mutta osalle se voi olla ihan uutta ja vähän eri näkökulmasta ajateltua. Tämän videon pituus tulee olemaan varmaan 12-13 minuuttia vähintään. Tämä ehkä on vähän puuduttava, eli älkää selatko läpi tai kattokaa siellä rauhassa tai kattokaa mitä siellä on, mutta katsotaan, että jos tää on ihan kuivaa, niin sit tämmösiä ei tehdä, mutta katsotaan, jos tästä sais jokainen saisi vähän jotain irti oman koiran osalta. Ja lähdetään silleen liikenteeseen, että mä tästä pistän teille tohon vähän niinku laitan esitystä valmiiksi, laitetaan noin kaihtimet alas ja otetaan yhteys. Meillä Kormussa täällä on omat noin studiot, niin otetaan yhteys tänne Kormun studioon. Katsotaan, missä se meidän se kaukosäädin on. Tossa on se kaukosäädin, eli tuosta lähdetään hakemaan sitä yhteyttä. Eli noin lähtee yhteys hakemaan. Nyt se lataa sinne meille tiedot ja sieltähän meille tuleekin ensimmäisenä, niin siellä on ihkäilevä koiran ranka. Ja siis tosiaan mä oon täällä teillä takana, että voitte katsella rauhassa, että ei mitään häpiä. Eli koiran ranka, ja koiran rangassahan on, sehän on toimii lihaksien ja jänteiden ja lihaskalvojen tukirakenteena. Ja taas lihakset liikuttaa rankaa itsessään. Koirassa siinä rangassa on niitä muutamia herkkiä paikkoja, mitkä niin nuorella kuin vanhalla koiralla riippuen yksilöstä, niin voi oirehtia ja niitähän tarkastus kuvataan rodusta riippuen. Mutta ensimmäisenä siellä koiralla niin on reisinluun pää ja lonkkamalja. Ja esimerkiksi omat osat, kun on saksanpaimenkoiria, niin saksanpaimenkoirilla se on yksi herkimpiä paikkoja, moni sen tietääkin. Ja yleensä tuo reisiluun pää, eli tuo keltaselova, niin se on se ulokke, on se pää, ja sitten lonkka, näkyy se lonkkamalja siinä, missä se reisiluun pää on siellä maljassa, niin ne voi olla sitten joko se lonkan pää. Reisiluun pää on liian epämuodostunut tai lonkkamalja on liian matala, eli siinä on hyvin monenlaisia asioita, voi nimerikkoakin on olemassa. Sitten toinen herkkä paikka, mikä on semmoinen itse inhoa sitä, niin on tuo kyynären nivel. Ja kyynären nivelessähän niin sehän on niin kuin kyynärin ja värttinän luun yhteyskohta, missä tulee siis kyynärin nivel niistä. Ja se on hyvin vaikea nivel, hyvin monimutkainen nivel. Ja siellä on näitä luokituksia. Sanotaan, että onko kyynärät ykkönen, kakkonen vai kolmonen. Vai nollat, ei mitään, ja se on tosi haasteellinen ja hyvin vaikea. Kyllä se luonto on mahtavaksi, että pystyy tommosia rakenteita tekemään. Et siinä näkyy nyt lähikuvana sitä aika hyvin, että miten monimuotoinen se on. Ja tässä tosiaan voi olla sitten nuoresta koirasta lähtien ongelmia. Monesti vasta vanhemmalle leva tuo niverikko, jos nuorena alussa on ollut kaikki kunnossa. Ja siellä on sitten monimoista on irtopala ja muuta. No sitten meidän koiralla on tää toinen. Yksi tärkeimmistä asioista, mikä on niin kuin hieronnan kautta, niin on tämä, mihin selkälihakset kiinnittyy. Eli meillä on selkäranka, ja jos lähdetään tätä selkärangan peräpäästä, eli lannerangan lopusta, niin siellä on yksi myös tärkeä alue, mikä kuvataan suurimmalla osalla koirista, niin on tuo ristiselän ristiluun alue, eli siinä näkyy nyt tuossa
niin sanottuja istuuden välissä, suojeluiden välissä näkyy tuo ristiluualue, kohta se menee keltaisesti tuo, ja sitten siellä on viimeinen lannennikama, se on sellainen, mistä se LTV-luokitus tehdään, eli onko jakautunutta nikamaa tai muuta. Et tuo on se alue, mikä sitten, tai sitten esimerkiksi saksapaimen kohdalla on hyvin ahdas kuolla tuo alue, mikä aiheuttaa sitten selkävaivoja. Ja sitten meillä on se itse sitten tosiaan se selkärangan alue, kun lähdetään jatkamaan. Ja selkärankahan on tosi tärkeä, siis sehän on A ja O. Siellä välissä meillä menee nikamien sisällä menee selkäydin. Ja sitten selkänikamien päällä menee sitten ne selkälihakset ja lihaskalvot. Ja sitten tuo on se niin sanottu koiran hermoydin. Eli koiralla on kaulassa on tuo kaularanka. Kohta lähtee menee keltainen viiva, tuosta lähdetään menemään noin, se on kaularanka, on siinä, sitten on rintaranka ja sitten siellä alhaalla on lanneranka. Ja koiralla siis tuossa kaularangassa on 7 nikamaa ja sitten on tuossa rintarangassa 13 nikamaa ja lannerangassa 7 nikamaa. Ja selkärangassa on ne perus suurin mörkö on sitten spondyloosi, eli noiden nikamien välille tulee niitä sillottumia luupiikkejä, niin on nikamat. Tuossa on 2 nikamaa, niin niitä välille tulee tuohon alas okaharakkeeseen, mikä on tuo ulokelma tuossa nikamassa, niin siihen tulee luupiikki, joka sitten aiheuttaa koiralle niitä ikäviä selkäjumeja ja kipuja. Ja se on sitten eri asteista. Ja yleensä se sponderi on niin kuin enemmän tuo rintarangan, lannerangan ristiselän alueella. Siellä se yleensä kohdistuu. Mutta se on niin kuin tämä lyhyesti tämä koiran rakenne. Siellä toki on sitten nikamia ja niveliä ja muitakin, mutta tai siis niveliä pelkästään. Sitten on lihakset. Eli tässä nyt on otettu karvakerros pois, koiran iho eli nahkakerros pois. Ja nyt meillä näkyy tämä on 3 ulotteen kuva, eli nuo vaaleat läikät tuolla koirassa, noissa lihaksissa, ne on kalvoalueita. Ja koirallahan on niin sanottu pintalihakset, eli siellä on kaula-alueen lihakset. Ja ne kaulan lihakset on vähän tuommoinen niin kuin kaulahuivi, se tulee laskeutua molemmin puolin ja kiinnittyy tuonne olkaluihin kiinni sinne. Se on yksi isompia lihaksia tuossa. Sitten meillä on epäkäslihas, mikä on tuossa heti siinä rinta- ja kalarangan välissä. Ja sitoo lapoja. Se on yksi sellainen tiukka paikka koiralla lapojen väliin. Ja tuo lihas on yksi niistä syyllisistä. Sitten meillä on leveä selkälihas, hyvin ohut lihas. Ja se on koko selän matkalta ja yksi tärkeimmistä lihaksista, mikä on monessa koiran työskentelyssä mukana. Sitten meillä löytyy sieltä koiralta nämä vatsanalueen lihakset. Tämä kuva nyt ei erottele kaikkia, mutta siellä on suorat vatsalihakset tuolla alla ja sitten nämä vidottaiset vatsalihakset. Päällimmäiset ottaiset vatsalihakset. Sitten siellä on koiran peppu, eli siellä on niin sanottu pakaralihakset. Siellä on 3 pakaralihasta, 2 päällimmäistä siellä sisemmäinen, mikä ei tässä näy. Sitten meillä on tämä reisilihas. Ja sitten meillä on periaatteessa siinä on etureita, tää on vähän huono, mutta etureisi on ja etureiden peitikalvon jännittäjä on siinä. Sitten meillä on tää kuuluisa räätälilihas. Ja nämä kaikki 3 lihasta on tommosia, mitkä varsinkin menee jumiin koiralla. Ja sitten mennään sinne peräosastolle, niin siellä on nämä takareidet. Eli takareidet on siellä, niitä on molemmin puolin 2 kappaletta, on vähän näköjään pomppii, mutta kohta mennään noin, sinne tullaan takaisin, eli siellä on 4 kappaletta niitä. Ne on monesti kans koiralla tosi tukossa. Tukossa sitten ne. No sit meillä on, sukelletaan vielä sinne etupuolelle koiraa, mennään sen kaulan alle, niin siellä meillä näkyy, anteeksi, pelataan aika toi jalka, eli meillä sit jalassa, niin meillä on hartialihas, hauislihas ja kolmipäinen olkavarren ojentaja. Eli samat kuin meillä ihmisellä periaatteessa, niin löytyy koiralla. Käynnössä katsoa se on yksi iso möykky, mutta tuossa ne on eritelty. Ne on monesti kasvumissa. Sitten meillä on rintalihakset. On ulomaiset, sisemmäiset rintalihakset. Ja sitten on suorat vatsalihakset siellä. Mikä nyt taas tähän yhdistyy kokonaisuutena. Ja meillä sitten tämä koira itsessään, niin nyt kun siellä on pieniä lihaksia paljon ja nyt meillä tässä näkee hyvin pään alueella, niin koiralla on lihaksia, mitkä nenäliikutukseen ja suuliikutukseen ja poskiin vaikuttaa ja tuo iso pyöreilys on iso puremalihas, mikä on koirilla.
olemassa. Mutta tää on siis pintalihakset. Sitten kun me lähdetään ottaa lihaksia pois, niin sieltä tulee paljon tavaraa lisää. Eli koiralla on niin kaulassakin, siellä on useita kerroksia. Ja osa selkälihaksista ulottuu sinne. Meillä on se epäkäslihaksen alla, siellä on lihaksia. Sitten täällä otetaan toi suora selkälihas pois. Anteeksi, leveä selkälihas pois, niin meillä on sitten siellä syvät selkälihakset. Eli ja sama jalassa, niin siis lihaskerroksia useita ja pintalihakset yleensä ne on ensimmäisenä, mutta kun hierotaan, niin niitä syvimpiin lihaksiin pyritään pääsemään. Kaikki ei pystytä vaikuttamaan, osaan pystytään. Et se koira on hyvin monimutkainen rakenne ja nuo kerrokset tuolta kun menee jumiin, niin silloin se varsinkin pitkäaikainen vanhempi koira kun on ikinä, jos ei ole hierottu ja on isompia jumeja, niin sitä saa jonkin aikaa hieroa. Eli kerralla ei pysytä noihin kerroksiin menemään, siksi useampia hierontakertoja tarvitaan tehdä. Eli siinä vähän näytetään, mutta näihin voidaan jossain vaiheessa palata, että tämä on hyvin, hyvin mielenkiintoinen tuo koiran rakenne. Ja siis periaatteessa koira on kuin ihminen. Mutta nyt varmaan päätetään sitä lähetystä pikkuhiljaa. Katsotaan tuo lähetys siellä. Lähetys, eli meillä oli tässä se oli niinku se kokonaisuus ja pistetään se lähetys poikki, se pitäisi noin se lähtee katkeamaan, noin lähti lähetys poikki, yhteys katkaistu, noin. Eli tosiaan meillä on niitä lihaksia, on siellä paljon ja se lihaskerrokset on erilaisia ja sitten siellä lihaksen päällä on vielä se lihaskalvo eli faskia. Moni on kuullut faskia manipulaatiosta ja muusta, niin ne on niin kuin se on se kokonaisrakenne. Mutta mä en enempää höpöttele. Tää oli vähän erilainen video. Ja sitten mä uskon, että tämänkin videon kattoo muut hierojat, fyssarit taas, niin pahoittelen, jos osa sanoista menee väärin. Kaikki minäkään en muista, että kuitenkin käsillä teen, niin kädet muistaa. Mutta tää periaatteen näin. Kautta, että mä teen jonkun muun video sitten tässä lähitulevaisuudessa. Syvällisemmin tähän, miten se hieronta vaikuttaa ja mitä asiat pitää koirassa huomioida, mistä sen huomaa, että koira jumissa. Tää on sitten mulle tulee kysymys ensimmäisenä, että onkohan mun koira jumissa, niin että millä tavalla sen voi huomioida ja miten se koiraan vaikuttaa. Mutta kiitos kun katsoit, oli pitkä video ja mun mielestä siis toivottavasti jotain teille jäi tästä. Me jatketaan Hilmon kanssa tässä sitten videoeditointiin. Se on sitten moikka ja höpsiköksis.